harvemmin saamme lahjoja ulkomaalaisilta vierailta, jotka puhuvat ja kirjoittavat kieltä, jota emme alkuunkaan ymmärrä. Kun ei kyse vaikka kekseistä, niin kuin tässä tapauksessa, emme tiedä, onko tässä pähkinöitä. Mukana tuli pieni lipuke, mutta siitäkään emme kovin paljon ymmärrä. Onneksi on olemassa työkaluja tätä varten. Kännykköihin ja iPadeihin on saatavissa Google Translate, ja tämä osaa nykyään tulkita myös kuvaa. Lataa siis sovellus, Google Translate, eli kääntäjätyökalu, käynnistä se, ja voit valita kielen. Kieltä voi tunnistaa, valitse kohdekieli ja mielellään englanti. Näissä tapauksissa käännös on laadukkainta. Tämän jälkeen käynnistä kamera. Ja nyt otat tekstistä kuvan. Kone tulkitsee ja nyt sinun tulee merkitä se, mikä on mielestäsi teksti, jota tässä tullaan kääntämään. Eli maala sormella se alue, missä on tekstiä. Merkistö tulkitaan ja käännetään kohdekielelle. Paina nuolta, jotta pääsisit kokonaiselle käännökselle. Tämähän ei ole täydellinen teksti, mutta ainakin saamme osvittaa siitä, mistä on kyse.